Miksi asbestia on käytetty rakennusmateriaaleissa? Rakennusteollisuus on käyttänyt asbestia rakennusmateriaaleissa koko 1900-luvun. Tullin tilastojen mukaan asbestin käyttö Suomessa oli suurimmillaan 60- ja 70-luvuilla. Asbestin käyttö ja myynti kiellettiin Suomessa kokonaan vuonna 1994. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jos purkaa materiaaleja, jotka on asennettu ennen kyseistä vuotta, tulee niiden asbestipitoisuus selvittää. Tässä videossa käymme läpi asbestin käytön historiaa ja miksi asbestia ylipäätään on käytetty rakennusmateriaaleissa. Lisäksi videon lopussa tutustumme muutamaan yleisimpään asbestinäytteeseen. Olen Antti Simola Pohjolan asbestikartoituksen laboratoriopalveluista. Laboratoriossa analysoimme muun muassa asbestinäytteitä. Asiakkaina meillä on yksityisiä kuluttajia, jotka tuovat tai lähettävät postilla meille näytteitä remontointikohteista. Normaalista remonttikohteesta meille tulee 2-4 näytettä. Yksi yleisimmistä näytteistä on keittiön välitilan laatoitus. Lisäksi ison asiakaskunnan meille muodostaa rakennus- ja remontointiyritykset sekä taloyhtiöt ja isännöitsijät. Seuraavaksi käymme läpi asbestin käytön historiaa ja miten on päädytty siihen, että asbestia edelleen löytyy suomalaisista kodeista. Miksi asbestia on siis käytetty rakennusmateriaaleissa? Yksinkertaisesti siksi, että se on hyvä ja halpa materiaali tähän tarkoitukseen. Tosin nykyään ymmärretään, että myös hyvin vaarallinen. Ensimmäisiä havaintoja asbestin käytöstä on noin 4000 vuotta sitten pronssikaudelta ja itse asiassa Suomesta. Saviruukkujen saveen sekoitettiin asbestia sideaineeksi. Savi oli helpompi työstää ja ruukun rakenteesta tuli vahvempi. Kuvassa vuosisadan alussa Pääskylahdesta löydetty saviruukku. Se on kampakeraamiselta kaudelta noin 5000 vuoden takaa. Tämän ajan esineisiin sideaineeksi laitettiin muun muassa hiekkaa, maasalparouhetta tai asbestia. Rakennusteollisuus löysi tämän teknisesti hyvän, mutta vaarallisen materiaalin muutama tuhat vuotta myöhemmin. Asbesti on maaperässä oleva mineraali ja sitä on louhittu myös Suomessa. Kuvassa Paakkilan avolouhos, joka sijaitsee Kuopion ja Joensuun välimaastossa. Se oli yksi Euroopan suurimmista asbestikaivoksista ja se suljettiin vasta vuonna 1975. Aivan kuten historiallisissa saviruukuissa, myös laasteissa asbestia on käytetty sideaineena. Sen tarkoituksena on lujittaa materiaalia ja tehdä sen työstämisestä helpompaa. Asbestin erinomaisuus johtuu siitä, että yksittäinen asbestikuitu on pitkä ja ohut. Sen vetomurtolujuus halkaisijaan nähden on erittäin hyvä. Katsotaan esimerkkejä muovailusaven ja hammastikkujen avulla. Tässä esimerkissä savessa ei ole ollenkaan sideaineita ja sen vetomurtolujuus ja leikkauslujuus on huono. Tähän on lisätty kuituja vedonsuuntaisesti ja vetomurtolujuus kasvaa merkittävästi. Laasteissa kuidut on sattumanvaraisessa järjestyksessä, näin sekä veto- ja murtolujuus kasvaa merkittävästi. Normaaleissa kiinnityslaasteissa asbestikuidut on viimeisen kuvan mukaisessa järjestyksessä. Katsotaan 2 laboratoriossa usein analysoitavaa näytetyyppiä. Keittiön välitilan laatoitus ja asunnon muovimatto. Näyte keittiön välitilan laatoituksesta. Näytteessä tulee olla kiinnityslaastia, saumalaastia ja seinätasoitetta, mikäli sitä seinässä on. Tässä näytteessä on riittävästi materiaalia analyysin tekemistä varten. Asbestia voi siis olla kiinnityslaastissa, kiinnitysliimassa, saumalaastissa tai seinätasoitteessa. Tyypillinen asunnon muovimatto, joka on liimattu lattiaan. Näytteessä on matto, liimaa ja lattiatasoitetta. Tumma liima maton pohjassa sisältää asbestia. Asbestia on siis käytetty monissa rakennusmateriaaleissa ja ennen remontin aloittamista tulee materiaalien asbestipitoisuus selvittää, mikäli kohde on rakennettu ennen vuotta 1994. Videon kommenttikentässä on linkki sivuillemme, mistä löydät lisää tietoa asbestista
sekä ohjeet näytteenottoa varten.